Tervetuloa vihreäseen vlogiin. Kuten olet varmasti huomannut, niin uutisissa on viime aikoina ja viime vuosina puhuttu hirveän paljon ilmastonmuutoksesta, mutta myös luontokadosta. Ja ICT-alalla on näissä oma roolinsa ja omat haasteensa. Mä oon Sipilän Antti, toimin Tieke ry:ssä Green ICT-projektipäällikkönä ja fasilitoin Suomen Green ICT-ekosysteemiä. Ekosysteemi on toistaiseksi tavoittanut tuhansia ihmisiä yli 15 organisaatiosta useissa maakunnissa Suomessa, ja me olemme levitetty tätä sanaa. Ja tänään haluan lyhyesti kertoa sinulle, että mikä tämän ongelman laajuus ICT-alalla tällä hetkellä on, ja mikä on se haaste, mihin me halutaan vastata. Suomi on moderni tietoyhteiskunta, ja ollaan ihan huipulla tässä tietoyhteiskuntakehityksessä tällä hetkellä. Ja kun globaalisti ICT-ala tuottaa noin 4% kaikista hiilidioksidipäästöistä, niin se on itsessään tietysti ongelma, mutta jos katsotaan sitä trendiä, mihin ollaan menossa, niin GESI arvioi, että vuoteen 2030 mennessä tämä päästöjen määrä kolminkertaistuu siitä noin 1,3 gigatonnista, niin 3,6 gigatonniin, 3,9 gigatonniin, jonnekin sinne välille. Ja tämä on nopeiten kasvava päästölähde koko maailmassa. Ja kuten me tiedetään tietysti, että ICT on muutakin kuin energiankäyttöä, eli ICT-laitteet on hyvin myrkyllistä elektroniikkajätettä, jossa on monia erilaisia myrkyllisiä ainesosia. Niitä on noin 800-1000, vähän riippuen laitteesta. Ja elektroniikkajätettä tuotettiin maailmassa vuonna 2020-2053,6 miljoonaa tonnia. Tässä trendi on sellainen, että jos tämä kehitys jatkuu, niin me itse asiassa tuotetaan tuplaten tämän verran vuonna 2042. Ja itse asiassa, kun trendi on ollut kiihtyvä ICT-alalla ja uusia siruja tulee ja uutta innovaatiota nopeammin kuin mitä tämä vanha trendi näyttäisi, niin tämä voi kaksinkertaistua vielä nopeammin. Eli kun me ollaan tämän kokoisen ongelman kanssa tekemisissä, niin tässä vaiheessa meidän on pakko tehdä tälle asialle jotain. Green ICT-ekosysteemi Suomessa on perustettu akatemian, yritysten ja julkishallinnon yhteiseksi keskustelu- ja tapaamisfoorumiksi sekä tiedonjakopaikaksi. Jos me voidaan hakea yhdessä näitä ratkaisuja, uusia hankkeita, uusia TKI-lähtöjä, mahdollisesti innovatiivisia hankintoja, käydä markkinakatsauksia eri ICT-osa-alueilla. Ja näitä kaikki on jo tehty. Ja tähän mennessä, mitä tuloksia me ollaan saatu, löytyy meidän portaalista. Osoite on greenict.fi. Käy tsekkaamassa, jos haluat nähdä, missä mennään. Ja seuraava hanke alkaa 1.4. Siitä tiedotetaan hyvin pian lisää ja päästään sitten tekemään lisää näitä ekosysteemitapaamisia, tapaamaan teitä, löytämään ne ratkaisut. Ja mikä tässä on hienoa on se, että kun EU:ssa tällä hetkellä tehdään valtavasti uusia lakimuutoksia kohti tätä digivihreää kaksoissiirtymää, niin Suomella edelläkävijänä on mahdollisuus tässä viedä tätä asiaa eteenpäin, ja tämä on siis myös markkinarako Suomelle. Kiitos kun kuuntelit, ja hei, mä toivotan teille kaikille hyvää viikonloppua. Ja pysykää kuulolla tilaamalla Tieken YouTube-kanavan, saatte myös tämän vihreän vlogin, ja sitten tätä voi seurata greenist.fi-sivustolla tai LinkedInissä kontaktoimalla tai konnektoimalla minut tai seuraamalla Tiekeä.